alkoholinen. Ja onpa mahtavaa, kun se voi oikeasti saada takaisin. Mutta kuitenkin, kun se 4 kuukautta oli, niin oli ohi, niin mä jatkoin alkoholin käyttöä, mutta mä päätin, että mä juon enää koskaan yksin. Mutta sitten 2005 alussa mä havaitsin, että mulla silti nousee taas se riippuvuus ja mä aloin haaveilla yksin juomisesta ja päätin, että alkoholi saa jäädä lopullisesti. Ja onneksi tämä päätös oli nyt helppo, koska se raitisjakso oli ollut niin ihana, eikä se raitistaminen nyt enää pelottanut mua eikä masentanut lainkaan, vaan päinvastoin. Mä laitoin kalenteriin sen päivän, jolla mä jätän alkoholin lopullisesti ja mä aloin muutosjohtaa itseäni sitä kohti päivittäin. Ja lopulta mä olin psyykannut itseäni niin hyvin, että en olisi millään malttanut juoda niissä meidän viimeisissä 40-vuotisjuhlissa, mitä meidän kaveriporukalla silloin oli. Mä heräsin aamulla ensin tosi ahdistuneen niiden bileiden jälkeen, koska mä olin taas juonut, mutta sitten muistin, että hei, mä en juo enää ikinä. Se oli mahtavaa. Se morkkis ja krapulla hävisi saman tien ja mä aloin saman tien kirjoittaa kirjaa mun kokemuksista. Ja vuonna 2016 ilmestyi mun kirja Vapaa Vinha.